Morjes kaikki, tässä Ville. Maailmanpolitiikassa tuulet kääntyy nopeasti. Kesäkuun 12. päivä vuonna 1987 Yhdysvaltojen presidentti Ronald Reagan piti kuuluisan puheensa Brandenburgin portilla Länsi-Saksassa. Reaganin ydinviesti oli vahvan yhdentymisen vetoomus Neuvostoliiton Mihail Gorbachoville. Tear down this wall. Purkakaa tämä muuri. Mr. Gorbachev, tear down this wall. Myöhemmin samana syksynä Berliiniä jakanut muuri ja raja-aita murrettiin. Minä ja monet muut ollaan kasvettu tällaisessa maailman yhdentymisen ajassa, jossa raja-aitoja ja muureja on purettu ja ihmisiä on tuotu lähemmäs toisiaan. Näitä aikoja on leimannut hyvä usko siihen, että ihmiset eri taustoista ja eri kansalaisuuksista tulee toimeen keskenään. Tässä valossa onkin aika ymmärrettävää, että vielä viime syksynä ajatus Suomen ja Venäjän väliin rakennettavasta raja-aidasta tyrmättiin täysin. Marraskuussa 2021 entinen sisäministeri kokoomuksen Kai Mykkänen nimittäin ehdotti, että hallituksen pitäisi alkaa harkitsemaan raja-aidan rakentamista itärajalle. Tämä liittyi keskusteluun siitä, että Venäjä saattaisi käyttää yhtenä painostamisen keinona niin sanottua välineellistettyä maahanmuuttoa. Siinä Venäjä laittaisi siis ison määrän ihmisiä kävelemään rajan yli Suomen puolelle ja naapurivaltio voisi vaan todeta, että ei ota heitä takaisin. Mykkäsen mukaan laajamittaisella kulkueste-aidalla voitaisiin estää se inhimillinen tragedia, että iso määrä ihmisiä olisi heitteillä Suomen metsissä. Tämmöinen aita estäisi maahan käppäilyn ja maahantulo olisi mahdollista ainoastaan kontrolloidusti raja-asemilla. Tämä aihe oli silloin viime syksynä pinnalla, koska Valko-Venäjä oikeasti härskisti käytti Eurooppaa vastaan Puolan rajalla tämmöistä tekniikkaa. Sen lisäksi Mykkänen muistutti, että myös Viro ja Liettua on rakentamassa tämmöistä raja-aitaa Venäjän vastaiselle rajalle. Tämä Mykkäsen ehdotus viime syksynä sai todella kylmän vastaanoton. Ylen haastattelussa keskustan Hanna Kosonen vertasi Mykkäsen ehdotusta Donald Trumpin muurisuunnitelmien älyttömyyteen. Kososen mukaan tämmöisellä raja-aidalla oli samanlaista symbolista merkitystä. Hän muistutti, että Suomi tarvitsee hyvät diplomaattiset suhteet Venäjään. SDP:n Matias Mäkynen puolestaan totesi kärkkäästi, ettehän te ole tosissanne kokoomus. Ennen vahva Eurooppa-puolue on pitkällä harharetkellä. Helsingin apulaispormestari piti Mykkäsen aitaehdotusta alhaisena populismina. Ylen selvityksen mukaan edes Mykkäsen oman puolueen kaakkoissuomalaiset kansanedustajat eivät lämmenneet tälle aidalle. Mutta kuten sanottu, politiikan tuulet kääntyvät nopeasti. Eilen tiistaina 18.10. pääministeri Sanna Marin kutsui kaikki eduskuntapuolueet keskustelemaan Suomen turvallisuustilanteesta ja etenkin raja-aidasta. Syyskuussa nimittäin Suomen rajaa valvova viranomainen eli Rajavartiolaitos kertoi julkisuuteen, että itärajalle toden totta tarvitaan raja-aita. Rajavartiolaitoksen päällikkö totesi, että Suomen ja Venäjän yhteisöjen 1340 kilometrin rajasta olisi perusteltua aidata noin 10-20%. Eilen tiistaina Marinin koolle kutsumat eduskuntapuolueiden ja ryhmien johtajat olivat yksimielisiä. Itärajalle halutaan aita. Mitään sora-ääniä tai pilkallisia viittauksia Donald Trumpiin ei kuultu. Tosiasiassa tätä raja-aitaa on kyllä valmisteltu jo kauemmin, siitä ei vaan olla julkisuudessa niin paljon puhuttu. Jo kesäkuussa hallitus antoi ulkoministeri Pekka Haaviston ja sisäministeriön allekirjoittaman esityksen rajavartiolain muuttamiseksi. Tämä esitys sisältää muiden muun muassa päivityksiä rajavartiolain pykälää 50, jotka velvoittaa maanomistajaa tai maa-alueen haltijaa rajavyöhykkeellä sallimaan valtion kustannuksella raja-aidan rakentamiseen. Tämän hallituksen esityksen perusteluissa viitataan muun muassa siihen, että Virossa, Latviassa, Liettuassa, Puolassa ja Norjassa on kaikissa näissä käynnissä rajaesteiden rakentaminen Venäjän suuntaan. Esityksestä jää se fiilis, että Suomi on itse asiassa nyt jopa jälkijunassa. Kun siis eilen puolueet tapasivat ja olivat aiheesta samaa mieltä, se ei ollut mikään yllätys. Tämä vaikuttikin vähän enemmän julkisuusteemme
tempaukselta, jolla hallitus halusi vielä lukita julkisuuteen sen käsityksen, että kaikki puolueet on tästä asiasta samaa mieltä. Oikeasti tästä aiheesta on kyllä keskusteltu jo kauemmin ja kesäkuussa eduskunta kävi tästä uudesta rajavartiolaistakin lähetekeskustelun, jossa puhuttiin nimenomaan myös aidasta. Mutta katsotaanpa sitten vähän tarkemmin, että millainen tämä Suomen ja Venäjän väliin tuleva raja-aita sitten on. Mitä sen on oikein tarkoitus tehdä ja mitä se maksaa? Jos sua muuten kiinnostaa tämmöiset videot ja sä haluat pysyä perillä siitä, mitä maailmassa tapahtuu tai on tapahtunut, niin muista tilata tää mun YouTube-kanava. Mä julkaisen tänne uutta mielenkiintoista materiaalia joka viikko. No ihan ensinnäkin kaikkia varmaan kiinnostaa, että miltä tää tuleva raja-aita oikein näyttää. Rajavartiolaitos on julkaissut tästä kaavaillusta aidasta tämän havainnekuvan mediaan. Tämän aidan korkeudeksi on kaavailtu tässä vaiheessa joitakin metrejä ja sitten aidan päälle tulee piikkilanka, joka estää sen, että sen yli ei voi noin vaan kivuta. Rakenteeltaan tämä aita näyttää itse asiassa hyvin samankaltaiselta kuin ne aidat, joita muun muassa Viro ja Puola ovat tässä ihan viime aikoina pystytelleet omille Venäjän vastaisille rajoilleen. Pituudeltaan tämmöistä aitaa tullaan alustavien suunnitelmien mukaan rakentamaan 130-260 kilometriä, ja koko tämän aidan matkalle tulee myös teknistä valvontaa. Sitä ei ole vielä tarkennettu, että minkälaista teknistä valvontaa tarkalleen ottaen, mutta kysymys on hyvin todennäköisesti nimenomaan kameroista ja liiketunnistimista. Tämä projekti alkaa sillä, että ensin rakennetaan koeaita. Ensin toteutetaan siis pilottivaihe, jossa mahdollisesti jo ensi kesään mennessä rajalla on pystyssä 3 kilometriä pitkä kokeiluaita, jonka rakentamiseen varattiin nyt jo lisäbudjetista noin 6 miljoonaa euroa. Tämä kuulostaa isolta summalta ja ei se aita itsessään paljoa maksa, mutta jotta tämmöisen aidan pääsee rakentamaan, niin se on aika kallista. Siihen liittyy nimittäin paljon erilaisia haasteita, joita nyt tässä kokeiluvaiheessa halutaan jo selättää. Jotta aita voidaan rakentaa, maanomistajien kanssa pitää neuvotella maan lunastamisesta, aita pitää suunnitella ja piirtää tarkasti, maastoa pitää muokata aidalle sopivaksi, aita tarvitsee vankan betoniperustuksen, urakoitsijat pitää kilpailuttaa ja valita, rakennusmateriaalit pitää valita ja kilpailuttaa, rakentamista varten tarvitaan huoltotiet, jotka kestää kuorma-autoja ja niin edelleen ja niin edelleen. Monenlaisia haasteita on selätettäväksi ja kaikki nämä maksaa aika paljon. No minne kaikkialle tämmöistä aitaa sitten rakennetaan? Tämänhetkisten mediatietojen mukaan tätä raja-aitaa tulisi reilu 30 kilometriä 8 Suomen ja Venäjän väliselle rajanylityspaikalle. Nämä valitut rajanylityspaikat ovat Vaalimaalla, Nuijamaalla, Imatralla, Niiralassa, Vartiuksessa, Kuusamossa, Sallassa ja Raja-Joosepissa. On arvioitu, että nämä alueet on nimenomaan sellaisia, joissa laittoman maahan tulon riski on kaikista suurin. Ja tämä on nyt nimenomaan se keskeisin uhka, mitä tällä aidalla halutaan estää, nimittäin laiton maahantulo. Ja etenkin se, että Venäjä käyttäisi laajamittaista välineellistettyä maahantuloa hybridivaikuttamisen keinona. Tällaiset aidat ei millään tavalla estä sotavoimia tai järeämmillä varusteilla varustettuja tyyppejä tulemasta rajasta läpi. On kuitenkin niin, että tavallinen ihminen ei tämmöisen aidan yli kipua ja millään pikkusaksilla sitä ei leikata auki, ja jos tämmöistä aitaosuutta on 10 kilometriä, sitä ei myöskään noin vain kierretä. Tämmöinen aita lisää siis ihmismassojen hallittavuutta näille raja-alueille. Monia näistä seuduista valvotaan tällä hetkellä pelkästään jalka- ja koirapartioiden avulla. Elikkä jos iso ihmismassa rynnistää sinne, heitä ei voida estää ennen kuin he ovat jo tosi syvällä Suomessa. Nyt tässä uudessa kokonaisuudessa näillä alueilla olisi aita, teknistä valvontaa ja tie, joiden avulla rajavartiolaitoksen työ on jo paljon tehokkaampaa. Ja jos tätä asiaa ajattelee laajemmin, niin kyllä muutenkin aita yhdistettynä kameroihin auttaa rajan valvonnassa. Yksittäisenkin laittoman rajan ylittäjän on silloin paljon hitaampaa päästä maahan sisään, ja ylityksen aikana hänestä tallentuu video- ja kuvamateriaalia, jonka perusteella seuranta ja tapauksen tutkiminen on paljon helpompaa. Eli kyllä
kyllä tämä nyt siltä näyttää, että aita on tarpeellinen ja se tulee, mutta mitä tämä koko lysti nyt sitten veronmaksajille maksaa? Tarkkaa laskelmaa meillä ei ole, mutta Rajavartiolaitoksen mukaan koko tämän aidan rakentaminen kestää 3-4 vuotta ja se tulee maksamaan satoja miljoonia euroja. Tämän vuoden budjetista koeaitaan on varattu se 6 miljoonaa ja ensi vuodelle sisäministeriö on varannut aitaa varten 139 miljoonaa euroa. No jos me mietitään optimistisesti, että tuolla 6 miltsillä saa rakennettua 3 kilometrin koeaidan, niin siitähän voi sitten laskea, mitä tämä koko aita tulee maksamaan. 1 kilometri aitaa maksaa silloin 2 miljoonaa. Eli 260 kilometriä aitaa maksaa 520 miljoonaa. Koko aita tulee siis maksamaan noin 0,5 miljardia. Täytyy kuitenkin korostaa, että tämä nyt on vaan mun tämmönen hyvin suuntaa antava ja todennäköisesti aika optimistinenkin arvio, koska tätä aitaa tullaan rakentamaan tosi vaihteleville maastoille. Joillakin rajaseuduilla maasto saattaa olla niin hankalaa, että siihen menee tosi paljon rahaa, että tuo maasto saadaan tämmöiselle aidalle kelpaavaksi. Alright, tässä tuli tämmönen pieni taustoitus ajankohtaiseen uutisaiheeseen, eli raja-aitaan, sen taustoihin ja sen rakentamiseen. Olisi tosi kiva kuulla tuolla kommenttikentässä, että mitä sä oot mieltä tämmöisestä aiheesta, tarvitaanko tämmönen aita ja ollaanko me nyt rakentamassa sitä oikeaan aikaan ja oikealla tavalla, mitä mieltä sä oot tästä aiheesta. Käydään kunnioittavaa keskustelua tuolla videon kommenttikentässä ja jos sä tykkäsit tämän kertaisesta videosta, niin paina ihmeessä peukkua pystyy ja muista myös tilata tämän mun kanava, jos sä et sitä vielä tee. Mutta me nähdään seuraavan videon parissa. Se on Marjas.